Suomessa on kyllä sananvapaus, mutta kuuluuko se sana hallitukseen asti? Eipä taida kuulua. Mikä Suomessa huolestuttaa? Minua huolestuttaa nuorisotyöttömyys. Nuorilta on viety tulevaisuus. Töitä on vaikea saada. Mikä helpottaisi työttömyyttä? Eläkekatto olisi yksi ratkaisu. Näin eläkeikää voitaisiin jopa pudottaa. Mitä hallitus on sitten tehnyt nuorisotyöttömyyden vähentämiseksi? No, hallitus nosti pakolaiskiintiöitä 300 henkilöllä. Aikaisemmin se oli 750 henkilöä, nyt se on 1050 henkilöä. Pitää kysyä, mistä löytyy työpaikat näille pakolaisille, kun oma koulutettu väestö ei löydä töitä. I could feel the wheels turning underneath my feet as I pull the shade down on my window seat, praying where I'm going is better than where I've been. Then a stranger sits down as if he's right at home, bumps my arm and says, I see you're traveling alone. By the way, son, you forgot to say amen. He said, I guess there's something here I need to explain. I try to talk to everyone riding this train. Some of them listen, but most don't pay me no mind. And the train keeps rolling, and the world keeps turning. All aboard, everybody's gonna get on board. Take that woman with the frown sitting across the aisle with her briefcase open now on 90 miles. She never even noticed the lake back at Horseshoe Bend. And that couple with the kids at the front of the car, fussing all the way about some cookie jar. I'm gonna ask them what they saw at their journey's end. And as a fellow I left, sitting 3 seats back, he keeps a smile on his face through a paper sack. He's looking at the window, but he can't see past the pane. And the train... Aiotko äänestää vaaleissa? Luultavasti et. Uskot, että mikään ei voi muuttua. Mutta kaikki voi muuttua. Käynnistä itsenäisyysvallankumous äänestämällä itsenäisyyspuoluetta. Itsenäisyyspuolue ajaa Suomea pois EUsta. Itsenäisyyspuolue ajaa Suomelle omaa valuuttaa. Itsenäisyyspuolue ei kannata NATOa. Tässä 3 pääkohtaa, mitä itsenäisyyspuolue ajaa ja haluaa. Äänestämällä itsenäisyyspuoluetta äänestät samalla ei EU, ei NATO, ei EU. Itsenäisyyspuolueella on muitakin tavoitteita. Esimerkiksi eläkekatto, joka olisi oikeudenmukainen eläkkeensaajia kohtaan. Mahtieläkkeet eivät ole tätä aikaa. Itsenäisyyspuolue kannattaa myöskin omaa maanviljelyä. Elintarvikeomavaraisuus on Suomelle elintärkeää. Itsenäisyyspuolue kannattaa myöskin perustuloa. Näin luukulta luukuttaminen köyhien suhteen loppuu. Itsenäisyyspuolue ajaa myös suorademokratiaa. Suorademokratia lisää kansanvaltaa. Kaikista suurista asioista tehdään kansanäänestys. Itsenäisyyspuolue haluaa täystyöllisyyden. Nykyhallitus haluaa lisätä työttömyyttä. Itsenäisyyspuolueelle ihminen on se ykkönen.
Kiitos.